Sauliolla täällä Lapissa Levillä. Millainen reissu on takana? No ihan mahtava reissu. Siis en ole käynyt, tästä on varmaan 3-4 vuotta, että en ole käynyt täällä Levillä ollenkaan tai muutenkaan Lapissa. Että ihan mieletöntä päästä tänne makeisiin maisemiin. Että en mä luntakaan nähnyt varmaan pari vuoteen. Että tää on kyllä ihan mieletöntä. No niin, sä voisit oikeastaan kokeilla sitä. Ota, ei, se poro ei tykkää silittää. Aha, ota niin. Pipari ja pistä se omaan huuleen ja lähesty, niin katsotaan mitä tapahtuu. No, katsotaan miten se... Mä annan kädestä, mä en kyllä anna suun. Joo! Pääsin kokeilemaan haski-safaria, eli siinä oli semmoinen muutama haski ja sitten perässä reki. Ja sitten 10-vuotiaana lumilautailu, niin sitäkin kokeilin ja pysyin pystyssä, en edes kaatunut, että oli niinku taidot vielä tallessa. Ja mitäs muuta mä oon täällä kuule puuhaillut? Sitten olin häkissä susien kanssa, kuule siellä oli 3 sutta ja sinne kuule menin ja oli mieletöntä. Vähän pelotti, mutta hengissä ollaan ainakin toistaiseksi.